pitkäänkin vielä. Jep, sä vittu pelasit niin monta Mä kertaa. pelasin aina saatana ihan sneakisti sinne. ne T-side. Mulla se oli vähän nopeampaa se T-side. Ois Mä oon nyt kattonut ja pelannut niin vitusti tätä CS, että mä oon aivan kyllästytty. Mun Lakkosperset Saatana tapannut. bliksit vittu sneakki siellä niin. Take me Satana. master. CS Mun perä. Mut Ja mutta pistä taas volyymet Vittu, että isomaan. rupes paineet olla jo pikkuhiljaa siinä kiertyy. Mä olin tossa yhdessä vaiheessa silleen, Ja paineet sun vasemmassa kiviksessä. mä oon vähän niinku, eli siis, niin joo. Sinne oikein ideat loppu ihan täysin. Ihan niinku oikeesti vittu tolleen. Ideat meni vaan pois. Ei vittu mitään olleena jälleen. Tarvitaanko me pronssimatsia, koska meillä ei oo kuitenkaan pronssille mitään voittoa. Eikö Mun me mielestä oo meidän vittu kannattaisi- Runner-upille saatana, mikä se oli? Mun Sodofi. Okei, runner-upille se on Soodoffi. Okei. Tiedättekö te mitä mun pitäisi En tässä tiedä, tehdä? kuka Meidän pitäisi tässä siis. tehdä. Ja siis sillä että ei mitään A-site only, koska tässä on niin lyhyet noi rotateit ihan oikeesti. Okei. Elikkä Ei. Ja vittu järkeä siinä on nyt. Vittu samat. A ja B. No toisaalta tässä on tosi vähän reikiä A:lla ja B:llä, kun A:lla on kaksi No reikää. A ja B-pointti on päälläkään saatana. Kai tässä nyt voi olla molemmat pointit. Tässä on just sillä Joo. vittu, tiedätkö, että sä pistät B-llä kielen ulos, niin sä nuolet sun A-lla olevan äijän rektumia. Ei vittu. Niin, Se on kiva, kun molemmat on siellä A-lla, saatana. Mitä tässä on muuten tappituntumalla. mitä tässä on muutettu muuten? Longi. siinä? Toi Oho! niin, longi. Mä katsoin, että okei, mä menen tästä näin, sit mä oon silleen, ei vittu, mistä mä menen tästä? Vittu Joo, tää- oikeesti nyt- Blixi kans. eli Olis nyt voinut tässä on- vähän nyt tässä on niinku aikaisemmin kaksi voittaa, mut Eli nyt tossa longissa on 2 reikää. Turhi. Mun longissa on 2 reikää. Lololololololo. Blix please. Okei. Aloitetaan tää silleen, että... Mad bro. Aloitetaan tää Joo. silleen, että... Mad. Miksi sun Masa piti saa- viivästyä tästä niin paljon? Masa saa aloittaa tän pelaamisen. Vaan sun koska iloksi. Masa on syönyt, ja minä en. Niin Ai Masa jaa. Masa saa aloittaa casting. Pillis jos osuis. Tässä on nyt tämmönen dänkinmäki ja sit tässä on tämmönen laakkoperse ja mitä ne paskaa. ampuu aseella toisiaan ja No en mäkään tehnyt se, mitä mun perseili. En mä nyt pannut oikeesti. Siinä pystyä auttamaan, heti kun kun se on Panu sama. meni kuselle, Miksi niin sitten mä aloin pitää jotain erottista kommentointia. Ja siitä tulee nyt kunnon highlightti. Eli Esimerkiksi, että kato kun sä Masa Onko- menit tuonne Blixin perään, niin niin sun Blixin perä ei ollut selvästikään tarpeeksi hyvä sulle, tai sit se oli liian hyvä. Kato kun sä et osunut siihen, sä olet sä, oh my god. Niin. Vittu se oli saatana siitä kiinni, että mä olisin saanut toisen overtime ja me oltais päästy pelaa Mut puoli siis- tuntia lisää tuota mut siis peliä. kato, Kun mä pääsin sitä vittu selkään, enkä mä saanut sitä saatana alas siitä, niin se olisi Koko- ollut Sen takia mä siitä, olisin että halunnut olisi sua- voitu sua pelaa lisää sitä vastaan. peliä. koko pelin ajan vittu Blixin perskarvat oli niin saatanan sensitive, että se oli siellä silleen niinku, nyt se tulee varmaan mun perseestä, ja sit se vaan niinku kääntyy ja tappaa Masan silleen, hups. Vittu Blix, sulla on niin oikeesti. Sä ghostaat sä varmaan streamista oikeesti. Saatana Blixi. Siis striimi on 30 sekuntia jäljessä! Niin, Varmaan sä puoli katsoit, missä mä tuntia. olin viime rundilla, ja sitten on silleen, että se voisi olla tullut. No älä oo Mutta niin, kahta Jotain patterneja tuli siihen. Mä huomasin, kun se ei ideata loppuun. Vittu ideas Just se loppu, vittu- saatana. Aina kun Masa oli pääsemässä Niin loppu Blixin munkin versuksi, idea. niin sitten yhtäkkiä Blixin supervoimat, eli yli Mä en oikeesti ymmärrä, miten Blix on perskarvat. niin 64 tikkiä aavisti kiitti ihan saatana, että vitusti. voisi olla tossa takana. Ja... No niin, nyt Voi tulee vitun taas 64 se tikkiä. Nyt vittu, miksi on oikeesti vacation. Haluatko vittu vakit oikeesti? Ootteko te nyt valmiita? Momsi? Mun Haluan tappaa saatana vielä setä kerran. on töissä Nintendolla, se pännää sut. Elikkä tän rundin jälkeen, Joo. onks Laakko ready? Saatana momsi kästää Eli Laakko on kans ready, täällä okei. näin samalla kun se pelaa. User was Oro. moved out of your channel. User was moved out of Easy. your channel. User was Channel moved out of switch. your Oh shit, channel. Panu please no, don't go away. User Mä joined haluan your olla channel. yksin tuolla. Hyvä Blix, tuu tänne näin auttaa mua. Tuu Mitä jos te kaksi kästä? Joo. Toisaalta mun pitää olla täällä. Pitää olla kameramies. Niin. Sun pitää korjata se spectator paska. No joo, mutta Niin. tehän Ja voitte tehdä mä silleen, oon että puoli Blixi... minuuttia jäljessä, joten mä en pysty. Niin, mutta Se pitää olla sinä plus joku. Sä voit antaa kommentteja Masan kommentoinnista. Mä saan kommentoista kommentointia, okei. Niin, se on vähän niinku kommentoit se... mun Se kommentointia. on vähän niinku se PewDiePieista Shout Park-jakso. Missä Cartmanilla oli Penis. koko ajan kommentaattori-ikkuna koko ajan auki, kun se oli koulussa ja tälleen näin. Se kommentoi koulua ja näin. Se oli vähän niinku joku Vittu oikeesti, saatana. Jossain kohtaa on tossa
Blixin kanssa pelissä. Mulla oli silleen, haluan hävitä tän jo. Mä en halua pelaa enää. Mulla kyllä ihan sama. Ei vittu oikeesti, mutta Jos olisi mennyt siihen toiseen overtime, mä olisin vaan russannut kaikki vittu. Joo, Mä en silleen ois mullakin oli, jaksanut silloin kun se enää. overtime tuli, niin mä vittu vaan olin silleen, ei mä vittu jaksa pelaa. Mä russasin sen ekan rundin, mä huomasin, että sä niinku olit siinä pelissä. Mä vaan vittu russasin saatana aikoon sua, mutta se ei toiminutkaan hyvin. Momsilla kusihätä. Niin. Okei. Elikkä puukkorundi alkoi. Ja nyt molemmat menee jonnekin hevonveen vittuun. Momsi meinaa pläniä P:lle. Mitä vittua puukkorundilla? Joo. On, sä voit mennä hakesta ruokaa tämän pelin jälkeen. Ei tää kestä varmaan niin kauan kuin meidän peli. Vintroiksi Mun pitää tehdä se. Mä voin vaan käydä heittää nakit ja makaronit. Mä pistin veden kiehuun viime rundilla. Kiehu, joo. Viime rundilla. Siis siinä niinku... Siellä ei enää vettä, se on kiehunut pois. Aika niinku, pois. Vittu oikeesti. Toi peli oli kyllä jotain oikeesti. Mä en halua ikinä pelata tuota peliä uudestaan. siellä no niin nyt Momsi näki, että missä laakko Se on se on, ja rematch huomenna. lähti Joo, otetaan huomioon rematchi. seuraamaan. Otetaan kertaa best of 3. Laakko pyörii Joo. maalla ja nyt näkee Joo. molemmat. Molemmat Sieltä double saadaan, overtime. Laakko saa Kolmanteen mappiin. ensimmäisen osuman sieltä. Momsi saa toisen osuman. Momsilla on 11 helaa ja Laakko saa puukon. Menee kolmanteen mappiin. Mulla on muuten mitään idea katsotaan striimiä nyt kun... En mä sanonut muuta. Vittu oikeesti. Miksi oot niin tasavertainen? Se on vaan sun iloksi. Mun iloks. Mun iloks oot yhtä huono kuin minä. Nice. Easy. kyllä. Easy. Oho. Vittu ei kyllä jaksa oikeesti finaalia, voiko se pelaa huomenna? Mä voin pelaa sun puolesta. Joo. Mä voin pelaa sen sua vastaan. Mä muutenkaan haluais ryöstää teistä skineistä. Sitten mikä se oli Armachine vai mikä se on? Ilmaisia Armachine olisi. Mikä siellä oli Laakon vasen vasen kives ja nenäliinoja. Niin pakettinen liinoja. Siellä oli se souvenir sourufi. Ja sit Panuhan sanoi, että se laittaa jonkun sinne. Mikä se oli se Panu? Momsi laittoi Niin se laittoi se liuostetta. saatana. Momsi laittoi liuostetta saatana. Täällä on nyt hyvät palkinnot, että kyllä sun on pakko pelaa se finaali. Vittu, kai se on sit pakko. Vai Fierce Moms voittaa, kun mulla ei oo enää. Meni niinku kaikki energia tohon. No joudut pelaa Momsia vastaan, musta tuntuu, että se yhtään ei huonompi kuin minäkään. Joo, Jomo. Vittu saatan, siinä mennään vittu 5 overtimelle silleen ok. Täällä on joku pelikin näköä päällä, mutta en mä jaksanut sanoa tästä pelistä mitään. oot rouvassa. Tai Joo. jostain jolo ilman armoreita No, vaan kun tässä puukko kädessä. kävi vähän silleen jännästi, että niinku Laakko kävi tappaa ton Momsin 2 kertaa vissiin, kun se kävi kusella. So you know. Mä oon ihan varma, että onko sitä alkanut vielä kunnolla. Niissä vissiin. Et Panon pitää tulla kumminkin iskeä restata tänne. Liian myös ei tää alkaa enää pelata vittu CS. No niin, nyt No on... niin Panu, sun piti vaihtaa ne tiimit. Okei. Elikkä tiimivaihto. Joo. Okei, elikkä MP, swap, Ok. No niin, ja tervetuloa viimeiseen semifinaalimatsiin, josta voittaja menee kultamatsiin Blixia vastaan. Tämmönen overtime mennukku. Ja aha, okei. Live Seiju. Josta voittaja menee kultamatsiin Blixia vastaan ja häviäjä menee
pronssimatsiin Masaliskoa vastaan. Oo. Musta No vähän niin vittu tuntuu, mäkin saatana joudun pelattava sen peli. Niin. Oi vittu. Mulla on mitään merkitystä pronssimatsi. Ja- Sun täytyy pelaa No, se. se on mun Sword-Offista. Voittaja saa mun Sword-Offi. Ai pronssimatsin voittaja. Vai minkä voittaja? En mä tiedä. Saaks pronssit vittu matsista mitään? Niin mä mietin, Ei. sen takia mä kysyinkin, että eikö kannattais vetää pronssimatsi vai Sit tyyliin hopeekin tarvii kivipaperisakset. Onko nyt se jotain, että pelaa hopeikissa saa jotain? Joo. Sieltä Ei, Momsi okei, vie pronssimatsi ei pelata. pistoolin. Meillä loppuu vähän niinku skinit kesken. Joo. Okei, elikkä nyt Jee, mun ei tarvii pelaa. Blix GGVP. päätettiin, että Mä hävisin sulle tahalta. pronssimaksi, Mm. se ei tarvitse pelata. Se ei. Hävisin. Jury sanoi, että Mietit se just silleen, että sulla on parempi mahis laakkoa vastaan, kun sulla on momsia vastaan finaalissa. ei pelata, Otat sun skinit takas. koska Ovella ei kettu. pelata, koska ei. Kuinkin trouvasit. Jep, mä trouvasin tahalta. Mä vaan halusin silleen, että se näyttää tiukalta, mutta oikeesti mä trouvasin koko ajan. Koska ei hyty. Hyötyä. Siin. Sykä davai. Pakve. Ai niin, täällä on muuten pelikin päällä näköjään. Niin on. Mikäs tästä pelistä sanoo jotain? No täällä on niinku Momsi vienyt nyt pistoolirundin ja pistoolirundin jälkeisen rundin ja siellä pelaa vielä samalla lailla smokaa sen B:n pipin ja vahtii Mikäs sen taso on tippunut aika reilusti? vähän kaikki alkaa väsyttää. Mut nyt, no niin, sieltä tulee laakkospersä ja yrittää hakea sieltä Juan Diagia. Yllättävä valinta sinänsä, että Laakko ostaa niinku Famasia vastaan ton Kevlarin ja Desert Mikä on ees Eagle. tää Ja sieltä Kevlari? niin yrittää hakea hieno Easy. Dig. Ja ei saa Hyvin pläniä, respo. Nice, easy. mutta nyt tosin tää aiheuttaa sen, että Momsilla ei ole enää varaa ostaa mitään ja Laakko saa AK:n. Which is good. Which is very good. Toivon, että tää peli loppuu 16-1. Ja Momsilla on taas perskarvat tulessa ja nähtävästi semmonen fiulis, että sieltä Laakko tulee ja sieltä saako hyvän hienon shotin saa ja saa pöllittyä Laakon AK:n. Hui lesbo. Hui despo. Sieltä laakkosperseeltä tulee heti, että kooden hojo. Jäät. Ja 3-1 peli. Momsi sai kunnon BM. Momsi sai hienosti sieltä 3-1 voiton ja AK. Sinne lens mun avaimen perään. Miksi sä olet niin lesbo? Ja nyt sieltä Flashua lentää longille ja Momsi hakee sieltä Laakkoa tosi aggressiivisesti. Siinä on hyvä paikka ja nyt Laakko kattoo sille puolelle, mutta hyvä prefire Momsilta ja saa tapettua 4-1 Momsille. Siellä oli hienosti varjo näkyvissä. Joo. Hoi. Protip varjot. Niin. Kunnon BM täältä. Momsi haluu ihan selkeästi Momsi haluu pelaa Blixiä vastaan finaalissa. Blix haluaa pelaa Momsia vastaan kanssa. Todellakin. No kuuntele Mä haluun pelaa vielä CS ikinä. Sä voit pelaa senkin jälkeen vielä vai? Nice. Mikä se onnistu? 4-7. Jälkeen voitais ottaa rematchi. Mä en oo kauhean tyytyväinen tuohon lopputulokseen vielä. 3 taumoista rematchit vielä. P.O. Femma. Me otetaan sit rematchikin vielä. Joo. Mä aikana. Tai aamun. Silloin aamuja. Mennä kouluun. Vittu upannut. Ai niinku Kerbal Space Program. Ei kun kivipaperisakset. Kerbal Space Program olisi KSP. Kerbal Program Space. No niin, elikkä nyt mielenkiintoista peliä näkyvillä, kun Laakolla on Ei tää nyt kauhean P25. mielenkiintoinen No on. ei tää nyt kauhean mielenkiintoinen, kun Momsi vie ihan saatana 10-0. Mut Momsilla AK, Kevlar Helmi,
Laakolla Kevlar Hermia Hermione. Kevlar Hermione. Easy. Kyllä. Ja P250 sieltä Momssi hakee, En usko. Mitä se ei usko? että se saa laatikon. Ei usko, että se on homo. Ja nyt Momsilla värähtää kohta On aimlokki sieltä päälle ollut ja tota laakolla mieleen. reikä päässä. On sieltä korvataan OPS BO3. Ja Momsi aimin päällä. Nice. Easy. Mitä helvettiä on mennessä? kerkeekö enää Ei kerkeekö kerkeä Defuse? purkaa enää. Ei kerkeä Eikä enää, Laakko mutta saa... voitti. 16-4 confirmed. Joo. Hyi vittu. Joo. Elikkä Momssi ostaa sieltä Maven ja... Mä katson, miksi helvetissä tää on niinku... Yhtäkkiä tää meni niinku third person modeen. Mä katson, että... Oot vaan hipeillänyt sun hieden rullaan. I see. Laakolla on avi kädessä. Nyt nähdään, jos avi heilahtaa. Momsi Tää on tällä aika vaikea sittenkin puolustaa näitä 2 pointtia. Vaikka ne on päällekkäin, niin Niin, siellä on kuitenkin matkaa mulla. ei niinku mitään hissisi välillä. Varsinkin Niin. jos tää Moms lähtee seikkailemaan tänne näin. Nyt se on ihan toisella puolella mappia. Niin on. Sieltä niin yrittää katsoa, että okei, B ei oo. Mut toisaalta kun Laakko menee noin hitaasti, niin se antaa Momsille aikaa reagoida siihen ja siirtyä takas Alle. Jos se on niin fiksu. Fiksu. Tissit. On please. Sieltä niin Laakko lähestyy tällä hetkellä pointtia, on erittäin epävarma missä se Momsi piileksii. Ja Varmaan ton saako- roskiksas. Varmaan se roskien seassa, joo. Sieltä niin hakeeko feikkiä? Mä ole- hyvä, ole- jos tommosen roskiksen voisi avata ja mennä sinne sisään vaan piiloon. Niin sit sä voisit poraa sinne sisälle ja sit se jää Jos sen siihen pommin sisälle. vois plänää sinne. Oh god, Oh. nice. Easy. Fucking hell. Sieltä niin. Mulla on juomista jäljellä. Okei. Mä menen nukkumaan. Sun pitää vetää vielä kivipaperisakset. No niin, ja sitten nyt Momsi on ihan Paperisakset. Laakon päällä. Momsin pitäisi saada sieltä hyvä shotti, mutta ei oo aikaa enää kauheesti. Onko se kitti? On. Siellä näkyy Momsi ja Ja Laakko nousi yrittää kopeaa saada... tästä. Kyllä sieltä saatiin avikka pois, mutta ei kerätä enää defuumaan. Ja nyt tulee taas hohja. Joo. Ei tullutkaan. Ois ollut aikaa, jos ei olisi ollut Joo. En mä tiedä. Mops ehkä puolustava omituisesti, ehkä maybe kenties. Se lähtee aika kaukaa nimittäin puolustaa sitä, että jos se pysyy niinku molempien pointtien välissä siellä, tiedätkö? Siinä on se niinku se balkoni, jos se on siellä, niin se pääsee nopeasti Niin. A ja B:lle siitä. Se vaan niinku seikkailee, tiedätkö? Okei, elikkä... Jos pelattais nyt finaalit huomenna oikeesti. Turpa kiinni, Blixin Se oikeesti loppuu yhdeltä yöllä. Ei yksi on vielä No paha. kannattiko voittaa, mut hei. Vittu. Ois miettinyt sitä ennen kuin meidät voittaa, mut Sieltä niin hienoa flashy heitetään. Laakko tietää jo, että siellä on pesari, mutta ei auta. Momsillakin on pesari. mitä helvettiä. Eikö sillä ollut AVP? Ei, sillä oli Se pesari. pesari. Vittu, mihin se avikka meni? Se ei kato, kun se kuoli siihen pommiin. Ai se kuoli juuri right. Oh. No ei, nyt Laakolla ei ole rahaa, eikä myöskään Momsilla, koska tässä on nyt molemmat kuollut. Siis molemmat kuollut tyyliin. Joka rundilla. Pääkiin nekkerilapsi raiskasi sun mutsis. Nekkerilapsi. Ok. Aika raju teksti. Pistä bännit sille. Momsi voittaa. Blix pelaa Momsia vastaan. Nyt on vähän liian kovaa BM. Pistää sille niinku... Nyt pitää pistää tonne Laakolle varoitus. Noin. Vittu Laakko. En pitäis mennä tonne sen kanavalle selostaa tätä peliä.
Ei saatana. Ei me kumminkaan selostaa peliä. Noin, ja nyt tuntuu vähän Ja siltä, Momsi että... juoksee ihan vitusti. Ei kiinnostaa tää laakko lainkaan. No ei, mutta Laakolla on ihan vitun paska aimi. Ja siellä on Näköjään. Momsilla kuitenkin toi Toi naatti. pesari siellä. Niin Easy peasy. no, Ja sieltä pitäis lemon saada, squeezy. pitäis saada sieltä nyt se Moms ja ihan niinku... Vähän huono flashy, mutta Momsi yrittää hakea Mitäs sieltä. teet? Plani pommi. Momsi please. Hyvin keskeytti plania ja sai sieltä vielä. 6-3. 6-3, hyvin kun katsoo statsen, niin 6-3. Momsille 8-1. Ai, plani pommi vaan. Kerranko se seiva sitten se? Saiko se seivattua? Lasketaanko pommiräjäytys Joo, joo. Tissit. Okei. Bombis. Sieltä yrittää vähän momssikurkkia longilta, mutta Laakko on jo B:llä plänimässä vähän rushaten. Nyt Momssi ottaa puukon käden ja lähtee juoksemaan sinne Underin On kautta. hieno puukko muuten. Oliko se defaultti? Joo. Joo. Sieltä heittää poppiflashyn ja toisen poppiflashyn ja sitten Laakko on siinä oikealla. Laakko menee... Laakko... VH. Minne? Mitä? Näin. Okei. Siellä... VH confirmed by HLTV. Laakolla on siellä scoutti, mutta se ei auta smokea vasta, mutta saa Laakko kuitenkin. Mitä vittua? Siinä on ehkä puoli sekuntia aikaa. Niin, saa Laakko. Hienon tapon saa Laakko sieltä smogejen sisältä. Laakko pisti vaan nopeasti amputin päälle. Yes. Noniin. Ja Masha nyt you're up again. Mä menen kattoo miten mun makaronit. No hyvinhän se on tähänkin asti mennyt. Joo. Ne makaronit pärjää siellä. Niin, mutta kun mun makaronit menee yli. Ja mun nakit menee yli. Mulla on nakit kiehumassa ja kaverin nakit housuissa. Odeum. No bliksi. Mitä sä oot mieltä tästä pelistä? Onpas kiintoisa mielipide. Tiesitkö, että Laakko kävelee vessujen edessä? Se menee kohti A-pointtia. Joo. Niin. Kohti A-pointtia. Nyt Laakko kuolee. Rip in pepperons, Laakko perse. Saatana. Laakko heittää flashbangin. Läsää itsensä. Heittää toisen flashbangin. Se ei tee mitään. Laakko yrittää vieläkin mennä ahalle. Momsi smokettaa Laakon ulos. Laakko on ihan vitun tyhmä, koska hän yrittää vieläkin mennä OK, Momsi jekutettu. Laakko onkin viisas mies, koska hän jekuttaa Momsia, koska Momsi menee kuule B:lle. Vaikka Laakko onkin vieläkin A:lla, koska hän on oikeasti tyhmä, koska Momsi luulee, että se ei ole tyhmä, niin se menee B:lle. Joo. Eiks niin? Ei saata, nyt ei kerkeä laattua pläniä enää, se oli siinä, GGVP. Kerkes just pläniä, GGVP. Momsi on musta päähän, saatana, easy peasy, lemon screen, VH huudettu. Joo, Blix kuulla. Joo. Joo. Turpakeeni. Mä selostan. Mitä et sä kuule? Mä selostan tätä. No vittu, Laakko ei osta saatana mitään. Laakolla on pommi. Laakko afkaa spavnissa. Silloin Galililuni. Reno, pepperoni, makaroni, Galil. Makaroni ja nakki. Lakeroni, afkerino, Galil, Reno, Roni, pane, makaroni,
Tiedätkö mitä mun pitää pistää tähän? Mun pitää, kun mä editoin tätä matsia, niin mun pitää pistää tohon semmonen kiinnostusmittari. Se on niinku ihan pohjassa Niin oikeesti. se, Nolla. se Se on miinus 50 saatana. Oot sä nähnyt sen Nerdcubedin video, missä Nerdcube pelaa Final Fantasy 13? Itse asiassa 13.2. Mikä tää laakkoduuna nyt täällä näin? Minä en tiedä, se vaan niinku leikki. Eikä Momsi siltikään tiedä missä se on. No niin, tietää. Ei, Momsi. Hyvä poika. Hyvä poika. Laakko voi surrenderaa jo. Mut siis toi Nerdcubedin siinä Final Fantasy 13.2 videossa, niin koska Nerdcubedilla oli tai Danillä oli ihan vitun kipeä olo. Ihan vitu kipeä olo. Ihan Oliko se vitun niinku kipeä ihan olo. vitu sairas vai? Joo. Ja Hais. ja ja kaikkihan tietää, että se ei tykkää JRPGistä. Niin sillä oli siinä semmonen niinku vitutusmittari. Oho. Ja se alkoi Se on kyllä tapissaan nyt tässä pelissä. se alkoi pelaa sitä peliä, niin se oli niinku vitutusmittari sille ihan oikeassa laidassa ihan ekstaasissa ja vasemmassa laidassa ihan Ekstaasissa. niin, ja sit vasemmassa laidassa silleen niinku ihan räjähtänyt, että nyt ei enää jaksa. Ja se alkoi pelaa sitä, niin tietenkin se, koska se oli kipeä, niin se oli vähän enemmän siellä vasemmalla. Sitten se vähän pomppi siinä, vähän meni sinne niinku miellyttävän puolelle, mutta sitten loppujen lopuksi niin se vaan niinku räjähti sieltä vasemmasta laidasta tappiin sille piu! Se vitun merkki siinä ensi jonnekin hevoveelle. Ja laakolla on vitun paska aimi. Kyllä. Niinku mitä saatanaa. Se käveli sen tähtäimen eikä se siltikään saanut sitä alas. Niin, tulee jo meidän matsi mieleen. Häh? Mitä sanoit, Mitä? Blix? Mitä? Otetaanko rematchi? Otetaanko vittu 1v1 tän jälkeen? 1v1 Miss Grub. Blixin pitää mennä pelaamaan finaali. Joo, mutta pelaako se mua Jaks. vastaan? Oh. Jaks. Moms ei halua pelaa. Mä voin pelaa Momsin puolesta. Molemmat finaalit forviittaa, mitä siitä tapahtuu. Mä voitan. Niin. Moms ei halua pelaa Blixia vastaan ja Blix ei halua pelaa Momsia vastaan, niin mä voitan. Joo. Se on nyt sovittuhan takas kiinni tänne, saatana. Sori, sä et Tää voi tradeaa. laakon. Ai, niin, no mutta voitte kumminkin antaa ne skinit tänne. Oho, Mitä vittua? Ammuks just ilmasta saatana Dessulla sitä? nähtävästi. Musta tuntuu, että tää on yksi semmonen peli, mitä sun ei välttämättä kannata laittaa sinne YouTubeen. En mä tiedä, sä voit laittaa, että just for the stitch and giggles. Just for the shits and kikkulis. Stitch and gigguli. Ei vittu. Se on kyllä niin laatu. Meinaat sä, Blix, että sä olisit mieluummin pelannut Setraxia vastaan kuin mua vastaan? Todellakin. Oikeesti? Oho, Hieno. täällä on, Kiitos. täällä on aika kovaa setti. Oh. Mä käyn kattoo nyt, että paljon Twitchissä on katsojia. Mä tiedän, yleensä tommoset tiukat pelit, niin niistä pystyy sentään nauttii saatana, mutta toi oli niinku liian tiukka. Se oli niinku oikeesti silleen, että vittu saatana overtimelle mennään ja sit siitäkin se oli yhdestä matsista, tai yhdestä saatana rundista kiinni, kun mä tulin sitä selkään, niin se oli vittu siitä kiinni, että se meni uudestaan overtimelle. Mun on pitänyt saada se tappo ja vittu pistää uudestaan overtimelle, sit mä oon taas vieläkin pelissä siellä, niin... No sä tulit mua selkään. Niin, miten mä en saanut sua siitä, niin... Milloin? Viimeisen overtime viimeisen rundin. Sä tulit Ei sieltä kun- savuista. Ei vittu viimeisen rundin, mutta silloin overtimella mä tulin sieltä saatana... Mä russasin sua silloin vittu CT:nä ja sitten tulin sieltä Squeakista, et sä? Se niin, ja sitten molemmat panic sprayattiin. Niin, ja sitten vittu tapoit mut siitä, niin... Blokilla. Niin. Sun Sixth Sensit kyllä pistää vähän liikaa kova setti. Haluat sä niinku disabloida sun sensit tai jotain? En mä- Tuntuu, että sulla on liian kovat sensit. On 400 2.2 tällä. Se oikeesti se on vittu mahdollista saatan. Se niinku aina kun mä tulin sua selkään, niin se oli vaan silleen, sä vois olla tossa mun takana naps päähän. Nice, easy peasy. Easy. Tuleeko 6 oisti? Haluatko laittaa ne häksit pois vai pitääkö pistää bänniin? Tuota aivot irti. Aivot nurikka.
Googlista ja Googlista. Googli. Yhdeksän kuusi. No mä sanoisin, että Momsilla on tää matsi. Joo, Ei tarvitse tuliko yllätyksenä? Mm. Joku käy sanoa Laakolle, että se voi surrenderaa. Laakko on ihan perseestä. Oi, saatana. Aika paha. Naulan kantaa. Mä en edes päässyt pelasta vastaan. Haluatko sä vielä pelastaa vasta? Voidaan pelastaa bronssi huomenna. En. Mä haluaisin pelastaa vastaan. Mä haluaisin edes pelaa CS-ää. Koska CS on pelannut perseestä. Niin. Sen takia mä en miettinyt, minkä takia mä pelaan sitä. Mä oon pelannut tätä peliä ihan liikaa. Mut siltikään en oo tarpeeksi pelannut tätä. Sitä. Lattuun TV tarpeeksi. Ei vittu, se ei riitä mihinkään. Mä en ois aloittanut tätä peliä kunnolla. 1000 kohdalla vasta oppii pelaamaan. Ja minkä kohan? 2 tonnia. Parin tonni, joo. Jos sä haluisit, jos sä Mä oon voisit... vasta oppinut basicit ehkä tästä pelistä. Suurin piirtein. Eiku, vittu. Ei Momssi vaan. Mikä vittu sun nimi on? Masa. Nice. Matti. Nice. Niin Kuka vitun Matti? Kaikille eri nimillä Pano muakin kutsunut. Muista. Blix J. Lauri. Oli tehdä autoikin. H. Jaakkokin on varmaan ollut. Ja, Niin, Pano, mitä sä oot sanomassa? niin että jos sä saisit siirrettyä kaikki sun pelitunnit kaikista muista peleistä johonkin peliin, niin mihin peliin sä siirtäisit? Tetris. Kannatan. En ainakaan CS vittu oikeesti. Tää on niin syöpäinen peli. Mä en ymmärrä vittu oikeastaan, kyllä mä ymmärrän miksi mä pelaan tää, koska ei oo toista samanlaista peliä. Miten se toisinpäin? Toisinpäin. Niin. En mä siirrä niinku Ei ku SC. SC. Siirtäisit sä siihen? En mä tiedä, sekin on semmonen peli, että siinä vaan niinku... En mä tiedä, aina kun sä pelaat ladderin, sä haluat vaan kaivautua luolaan ja vittu hajota sinne ja rupee itkeä siellä, niin... Laakko vaan juoksee skautella tuota. Laakolla on vaan dessu. Se tuli sisään skautti. Lisätä jolo. Musta vähän tuntuu, että me voitais pistää vikamatsi finaali Cobblestoneen pelkkä A. Haluisit sä? Cobblestone. Luovittu ihan sama. Onko se parempi kuin Dust? En mä tiedä mikä on parempi, mikä ei. Rusti on kyllä ihan kauhea mappi, jos saa vaan mennä yhdellä pointilla, kun sinne on vaan, Niin, B:lle on vaan yksi reitti, tai no 2 midistä ja tunnelista. A:lle on 2 reittiä, tai no 3. Voit tulla midistä, sieltä alhaalta. Mikä vittu karuselli tää nyt on? Periaatteessa jos mä menen shortilla, mä pystyn holdaa koko saitin. Niin. Ei tarvitsisi katsoa CT, mä vaan katson longia ja shorttia, longia ja shorttia. Tai sä voit mennä sinne kulmaan ja katso pelkästään longia, kun se ei näe sit sortita tälleen, se katsoo erikseen sinne kulmaan. Tästä tulee muuten ihan vitun mielenkiintoinen YouTube video, kun tää on vaan niinku tästä pelistä. Niin, tästä tulee niinku tyylin podcast, jossa pyörii taustalla CS. Niin me puhutaan vittu finaalista ja siitä, että miten se aikaisempi peli oli ihan perseestä, kun se kesti niinku tyyliin 20 rundia liian pitkään, kun se kesti just 20 rundia se peli ja... Just niin. Ei vittu oikeesti. Miksi sä voinut voittamaan 16-0? Vai jaksan. Siinä kohtaa, kun se oli vittu 14-14, niin mä olin vaan silleen, että vois olla hävitä, mä otan vittu suoraan, en mä jaksa pelaa tätä enää. Mä haluan overtimella ainakaan mennä.
Mä en halua mennä overtimelle. Ennen sitä overtimea mä olin vaan silleen... Mä haluan mennä overtimelle. Sitten meni overtime, mä olin se vaan silleen... Mä hävisin saatana 4 ensimmäisestä 5 rundista, mä olin vaan silleen, että tää on ollut tässä. Ja onneksi se olikin siinä. Vittu jos mä olisin saatana saanut sen kolmannen overtime, niin... Oi vittu. Oi vittu. Ei se ole enää saamista. Se on joutumista. 13-6 tällä hetkellä Momsille. Jos mä oltais Ketään ei jouduttu kiinnosta silloin... tää peli enää. Ei oikein. Jos me oltais jouduttu siihen kolmanteen overtimeen, niin... Olisin varmaan disconnectannut sieltä. Kolmanteen. Joo, saatana kolmanteen overtimeen, saatana. Vittu, se olisi ollut tuskaa, mutta se toinen overtime menee silleen vittu 1-1-1-1-1-1-1 vittu ihan tasaisesti saatana, sitten kolmas overtime, mä voitan sen 5-0. Joo, seuraavassa turnauksessa niin meidän pitää tehdä silleen, että mä fiksaan ne konfit silleen, että siellä on vittu 3 rundin overtime. Niinku vaan 3, silleen, että viimeisellä toi oli hieno flashbangi. Mä otan... Ei tämmönen Niin hyvä se, idea. kun voittaa 2 rundia, niin se voittaa kopaska. Niin. Kuva. Momsi voittu nöyryyttää laakkoa täällä näin. Se Käyttää vittu Mac-10 saatana Zeus täällä näin pelkästään. Se tappoi äsken vittu Laakon Zeusilla. 15-4. Vähän epätasampi se X-Konen peli. Laakko on perseestä. Hojo. Oli kyllä Momsi seuttaa ainakin kerran. 2 seuttanut. Ja sit mä feilaan. Mä haluun nähdä sen saatana, kun sä menet Momsi vastaan overtimella. Toi... Laakko käyttää vähän liikaa sanaa neekeri. Pitäisikö meidän varoittaa sitä? Yhden kerran vielä varoitetaan, että jos tulee vielä noita neekerijuttuja, niin sitten... Mitä sä oot? Muutut mustaksi. mä mietin, että sille pitäisi antaa jotain niinku... Bänää tai jotain vastaavaa. Viedään sen skinit. Siedään se skinit. Se vasen kives. Se lupas sen jo voittaa. Niin, otetaan sun oikeakin kives. Niin. Ei se kumminkaan tarvi mihinkään. Kaikki. Yksi Ja neljä kaikki. vielä, niin... Kaikki. Viedään laakot kaikki. Oikee. Kives. Kans. Noin. Yksi negeri vielä, niin viedään sun oikein kives kanssa. Vittua sä Momsi Mitä se teet. kiri? Panu kirjoitti tänne konsolille, että no vittu mä laitan ottaa sulle. Hyvä Momsi. No kun tää konsoli ei ota äätä, niin... Noin. No niin, oikein kives tänne näin. Taas tulee niin... Noniin. Se sanoi taas neekeri. Jos mä vaan niinku kikkaan sen täältä annan voiton Momsille ihan vaan En mä tiedä, Momsi haluu kumminkin tappaa sitä Zeuksilla Kuulosti 3 tappaa sen kerran. melkein taas No Zeuksen. joo. Yrittää puukkaa. Yritys on kova. Mitä friisaa laakko? Pystytkö mulle tehdä silleen? Nee, mulla ei oo niitä source-modeja. No. 35 sekuntia aikaa Laakolle saada. Nyt on hyvä paikka. Nyt on hyvä paikka. Paitsi jos toi smoke hälvenee. Hop! Ja laakko ei kiinnosta. Laakko ei kiinnosta. Oo. No niin, kikkas. Kikkas nopeasti, nyt sun purkautu pommi. Nää. Annetaan mennä loppuun asti. Heitetään sille vaikka vittu TeamSpeak bannat. Easy. Sille
3 vuoden pännettä opasti Teamspeakia. Easy. Mites ne meidän Blixi, mites se meidän byrokratia meni noitten rasismijuttujen kanssa? Mä en jaksas muistaa. Sä oot tää meidän byrokraatti. Siis sä teet ihan vitusti erilaisia sääntöjä, sit sä oot silleen... En mä jaksa. En mä muista. Ei pysty. En mä muista. Ei pysty. Pysty. Ei pysty, ei jaksa, ei välitä. Et Mä pysty. sanoisin, että tuo laakko on vähän liian rääväsuinen. Rääväsuinen. Ok. Pistää sille ainakin joku viikon bänät, en mä tiedä. Nyt veteranit pois, sit rupee itkee. Itse asiassa se on aika hyvä. Heitetään veteranit sit vittu. Siirretään ne masalle. No mut mulla on ne jo. Oh. Laakko, Tuu please. sitä paskaa kattoo saatan toisen rundin. Laakko, please. Onks joku sanonut sillä tuolle Momsille, että käyttää nyt ihan sen takia, että me ei jaksa katsoa tätä peliä enää? Mulla ei sitä kaverista nimittäin. Vähän. Done. On se voinut häviä näitä rundeja, kun se yrittää seuttaa se joka kerta. Heti rupes sniikkaa ja otti mäkiä siihen. Nyt huomaa, että Momsi on tosissaan. Se sanoo mulle, että non. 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 Eli niinku, että ei. Ei sinä... Sitä kohta alkaa vituttaa. Momsi, sä katoit sinne kulmaa. No nyt sulla on pesari, nyt sulla on pakko olla tosissaan. Negevi vastaan Pesari, kumpi voittaa? Pesari. No joo. Mut Negevi on vittu sniperi. Joo, mut Pesari sen rekyli. Pesari on autosniperi. No vittu, jos Pesari on autosniperi, niin Negevi on Kriegi, jossa on ihan vitun iso skope. Eiku vittu. Ja se finaali pitää En mä tiedä. huomenna. Musta tuntuu, että jos me halutaan siihen joku järkevä kasti, niin se pitää olla huomenna. No Ihan samaa mieltä. Tehdään näin. Mun pitää kyllä Kumminkin huomenna. finaaliin siihen pitää olla kunnon järjestäminen ja kaikki Kaikki pitää kutsua kattoo sitä striimiä ja... Miten jos me vedetään se niinku Vaikka me taas pronssimatsi tyttöätkin. tänään? Äännyn viiti. Siis Se pitää puolet siitä, niin... se pronssimatsin pitäis kuitenkin joku on. Vedetään vaan kivipaperisakset ja pronssimassi. Itse asiassa Laakko hävii tän kuitenkin. Aha. Niin mun mielestä se olisi väärin, että Laakko tän käyttäytymisen jälkeen saa kivipaperisakset pelistä ilmaisen chromakeissin. Kuten disqualifoidessa. Joo, mä pistän sulle automaattisesti sen pronssimatsin voiton. Easy. No nyt tääkin peli loppuu vihdoinkin. No niin, ja kiitos katsomisesta. Toivottavasti tää oli ihan vitun hauskaa. Vittu mitä paskaa. Mieli ainakin oli, tää oli ihan vittu hauska. Mieli korkealla ja samoin muna. Mitä? Ei mitään. Oisit sä halunnut pelaa niinku 1v1? Niin mä haluan vaan tappaa tän kerran. Niin. Tää oli helvetin hauskaa. Huomenna sitten... Tässä lähti. Paljon se peli muuten loppui? Se 16.7. 16.10. 16.9 vissiin. Oliko se 16.10? 16.10 tai 16.9? Nää 16.10. Submit scores Masaliskolle luovutusvoitto Laakkosperseitä, koska Laakko on niin vitun kusipää. Ja huomenna Blix vastaan Momsi. Yes. Siihen peliin me tarvitaan joku kunnon kästi, niin sitä ei voi pelata tänään. Joo. User was moved to your Musta channel. tuntuu, että Blix ei ehkä välttämättä haluu pelaa nyt.
Mä oon ihan samaa En mieltä. mäkään nyt. en Elikkä- ainakaan elikkä- jaksaisi. Joo, Vitus. Momsi me päätettiin, että Se peli on huono. Masalle pronssi, koska Laakko on niin perseestä ja Laakko on ihan vitun idiootti. Niin otetaan huomenna finaali. Ja mä toivon, että sä oot niin kun on the top of your game huomenna. Että me saadaan sitä hyvää. Me hyvää saadaan finaalia. huomenna 5 overtimea. Ok. Me saatiin tänään Oikeastaan Yksi ei kärsi. vaan tulee silloin enää kerralla, kato 16-0. Mä korjaan huomiseksi overtime-määrän. Mä pistän sen siihen 6. Haluan silleen, että Blixi kärsii niistä overtimein määristä. Ja Mä, pelataan varmaan joku 5 tuntia sitä peliä, että se on ihan ok teillä molemmilla varmaan. Kiitos. Joo. Semmonen. tehdään näin. Elikkä mä en edes jaksa yrittää haastatella Momsia. Tää oli tässä. Se oli hyvä peli. Se oli ihan vitun paska peli. Mulla on perseili 100%. Me huomattiin se kyllä, vittu se saattoi se striimikin mennä niinku sillä tyyli niinku tokal rundilla jo silleen, että puhuttiin siitä viime pelistä jo. Niin alettiin Me puhumaan eksty- siitä, että mä kävin tekemään ruokaa siinä välissä. Me ei jaksattu katsoa sitä peliä, me puhuttiin siitä viime pelistä, että miten Blix on niin huono ihminen ja miksei se voittanut mua aikaisemmin ja silleen. Ja ne itse vielä. Kiitos. Oho. Onks toi totta? Kiitos. Ei siinä mitään hävettävää, vaikka jos sä olet. Sori, mä en tiedä, onko se. Kiitos.